Mulla oli talven jälkeen semmonen fiilis, että mun on pakko freesata kroppaa ja mieltä. Ja nyt mä oon tehnyt mun omaa Sweat and Sculpt-haastetta. Mulla on käynnissä viikko 2/4. Ja tää on se, mitä sä tuut saamaan tässä. Tässä poltetaan siis rasvaa 4 viikon ajan. Tää keli on mieletön, ulkotreeni on mieletön, tää on ilmanen. Ei tarvi salijäsenyyttä, niin mä sanon, että ei tekosyitä. Treenit tehdään kotona tai salilla, sulla on mukana myöskin ruokavalio. Ja kaikki löytyy tästä Fit Clubin sovelluksesta, mikä on siis tosi helppo, jopa tälle itsellekin. Mä haluan antaa mahdollisuuden niin jokaiselle mimmille, että jos et sä oikeasti sitä salijäsenyyttä halua hankkia, niin pystyt tekemään nämä treenit missä vaan. 100 kiloa yhteensä, eli 50 ja 50. Ja mulla oli nyt silleen 25. Oh my god, niin toi oikeesti tekee ihan sairasta. Ei tarvi mennä kuntosalille asti, jotta saa kunnon niinku tommosen treenin tehtyä ulkona. Tämmöisessä kelissä vielä. Tää keli on mieletön, ulkotreeni on mieletön, tää on ilmanen. Ei tarvi salijäsenyyttä, niin mä sanon, että ei tekosyitä. Askelkyykkykävely korvattiin siis tällä perusaskelkyykyllä ja samassa laitteessa. Liputkossa mun piti vähän soveltaa, mutta hauiskääntölaite toimi erittäin hyvin tähän näin. Sain siis älyttömän kovan poltteen ja sit siihen perään Mave. Tää oikeasti toimii ja menee just sinne minne pitää. Ja varsinkin kun laittaa painon kantapäälle, niin menee suoraan kyllä pakaraan. Jos sä haluat oppia treenaamaan ja polttaa rasvaa, niin linkki biossa mimmit.